No niin, en tiedä mitä täällä tapahtuu, mutta jotenkin tuntuu siltä, että junat myöhästelevät nyt aika pahasti täällä tällä hetkellä. En tiedä, miten se voi olla 5 minuuttia myöhässä se U-juna kohta ylikin. Koska... No, odottelemme nyt hetken, että nuo kellot alkaa soida. Tässä on nyt jotakin ihan ihmeellistä meneillään. Mutta no nyt hetki, että tapahtuu jotakin. Ja sitten maailmaan. Oikeastaan vaan, jos nyt ehditään, niin... Liitetään tuo. No nyt ei ehditä enää kyllä täällä. Että kellot alkaa soida sitten. Juuri kun on mennyt tekemässä. Okei. Siinä menee nyt. Huomit kiinni. Yritetään tämä siis vastaa vähän myöhemmin. Ellei sitten ole niin, että junat kohtavat tässä kohtaa tai jotakin muuta. Koska nyt on kyllä sen vähän pahti jäljessä aikataulusta. Että en tosiaankaan tiedä, että kuinka nopeasti se sitten tulee se toinen juna, niin ei välttämättä edes ehditä ylittämään tätä. Vaikka ennen kuin tätä tasoista, että ennen kuin tulee jo toinen juna. Joten odottelemme hetken tässä. Ei kun mitään, se toinen tulee ennen. Hetkonen. Okei. Kovin ihmeellistä. 2 sinistä ruutuja. Mitä tämä vielä on olevinaan? En kyllä odottanut tällaista, että 2 sinistä tulisi samaan aikaan. Ja vielä, että... Ja sitten nyt toinen suunta on vielä tämän myöhässä. Ihan käsittämätön juttu, että 2 sinistä junaa tulee... Niin kuin... Tässä on nyt ihan sattumaan. Ihan niin kuin uutia juttuja tänne koko homma. Sieltä tuli 2 sinistä flutia. Ja sitten toisen suunnan juna oli niin paljon myöhässä, että on niin kuin tästä homma. Mutta jotakin ihan ihmeellistä on kuitenkin meneillään selkeästi. No, näemme tällä ketä näin sitten. Ihan ihmeellinen touhu taas. Okei, juna on varmaan tulossa kohta. 1 kappale ainakin. Että kuvataan tällä ketä tältä puolelta. Että... No mihinkä? No. Kyllä ehkä... Tässä... Äskettäin joku tyyppi, niin kun olitti jostakin, tai siis kysyi jotakin, että onko jotakin, jotka jotakin sellaisia tyyppejä, jotka tässä lähistöllä on pöhneet. Okei, nyt se juna tulee kohta. Minä ainakaan en ole menossa junan alle. Että, pysytään tällä puolella puomia. Että siis jatkuis puhutakaan niin jotakin ihan ihmeellistä tällä tehneet. Ylysineet tosiaan niin kuin... Tosiaan niin kuin hyppäämään junan alle. Mutta minä en ainakaan kuulu niihin. Eikä kyllä... No toisetkaan... En usko, että nuo toisetkaan, mutta... Mutta joka tapauksessa joku niin kuin kyseli sellaista ja nuo toiset ehkä vähän säikähtivät sitä tilannetta, koska nyt niitä ei enää näy täällä ollenkaan. Että... No. Kuvataan nyt tuo juna, joka tuolta on ehkä kohta tulossa, ja sitten...
Seuraavaksessa kohta sanan. Sitten otan sieltä etinistä. Koska minä ehkä menen kyydillä niin kuin, jos ei tehtiin hakemaan, niin äiti sitten tulee hakemaan minut täältä Mankista. Sitten kun ne voimaan oikeastaan voisin heittää tämän junan ohitettua tämän paikan, niin okei, tuolta se tulee, niin tämän junan ohitettua sieltä nopeasti edelle, että olisin tosi valmis, niin että voisin tulla tänne sen, mutta katsotaan asiaa. No niin, sinne menee se juna. Okei, tuo tuli ihan yllätykseni, olin vielä puhumassa puhelua sinne ohjassa, kun katsotaan, kun alkoi katsoida, niin tässä tuli nyt vähän kiihe aikataululla tämä homma taas sitten. Mutta nyt tuo juna tulee tuolta jo. Odottelemme nyt hetken, että ainakaan ei tule sitten näitä liian nopeasti tänne. Tässä ei kulunut kuin ehkä pahin minuuttia maksimissaan tämä väli. Että kolmaskin yksikkö, koska tuo oli y-juna. No niin, nähdään taas. Okei, taas tulee joku ihmejuna. Että tyylin X-juna tai y-juna taas tulossa. Kello tarkoittaa siellä nyt. Tässä tuleekin vissiin 4 junaa samanaikaisesti tähän kohtaan. Niin, ennenkin päättelisin tästä. Okei. Okei, ihan liikaa junia tulee nyt sen hetkin. Aktivoituukohan tuo jo? Missä vaiheessa tuo ylipäätään? No soitat aktivoituu, koska että juna on kun kello alkaa soida, koska lähtekään se kauppahdosta, kun kello alkaa täällä soida. Koska siis ihan ihme juttu. Mä soivat niin paljon aikaisemmin kuin juna tulee. Se, että alkaa niin kauan ennen junan tuloa. Tänne viikonmaisen kulkevat junat aktivoivat. Se on ihan hyvittävän paljon aikaisemmin kuin mitä juna tulee. Että sen sijaan Helsingin kanunivet aktivoivat niin paljon niin kuin myöhemmin, että kodin läheltä nää tuloaan. Ehkä sanoin siitäkin, että junat, lähijunat pysähtyy Kauklahdessa. Kaikki tällä hetkellä. Kaukojunat ehkä voivat ehtiä asemalle nopeammin kuin. Okei, onko tuo Y vai X? Odotas. Y-juna näyttää siellä olevan. Okei, Y-juna. Syönti on. Katsotaan sitten taas. No niin, kohta varmaan alkaa taas soida nuo kellot, koska tässä on kuitenkin niin monta. Enää ei ole kovin kauan aikaa siihen, kun seuraavan junan olisi nähä jo tullut tästä. Okei, nyt se varmaan alkaa kohta soittaa nuo kellot. Taas vaihteeksi, koska sitten vaikka jos sen tässä tyyliin. No niin, nyt ne alkaa taas soida. Ja punaiset vilkkuu tuossa. Ok. Ja sitten me kuvataan jotain. Okei. Ihan kohta on. Joo, ehkä näkyy jo tuolla kaukaa. No tosin ei ole videolla vielä näin, mutta kohta näkyy tässäkin.
tässä videollakin, mutta olen tässä kohtuisin kyllä vähän puiden takana jotakin liikettä, joka viittaa junan tuloon. Ja koska tässä suunnassa on juna tulee muuten nopeasti, jos on muuna tehdä, niin vain. En edes sanoisin, että se on tuossa aika kovaa vuotta jo. Ja siinä taitaa olla ensimmäisenä vihreä yksikkö ehkä päässä. Kaiken jäljen mukaan ainakin. Juna Helsinkiin, ne ohittaa Mankin asuntoa. Okei, sinne mennään. Ja sitten huomitkin aukeaa taas. Okei. No niin, hie hie.